Metsässä voi vasta kävellä pörröpää. Sitä sä jäät miettimään, että no mikä on tää? No ei oo haun peikko, vaikka siltä näyttää. No ei oo haun prinsessa, vaikka kruunu käyttää. Kruunu käyttää. Hei sä huura, kuka sä oot? Mitä sä teet keskellä mettää, keskellä yötä? Täällä on kuulemma susia ja hirveä. Kuka sä oot? Kuka sä oot? Ja hän kääntyy hymyilleen. Se vastaa. Mä oon holopainen. Mä en saanut tuntaa ja mä tulin ulvakuuta. Mun äiti nukkuu, koska se on niin vanha. Mä susien kanssa täällä ulvakuuta.